ihme seuraamassa meikäläisen uutta Snapchattia. Se löytyy nimellä HypeGum, ja mä oikeesti päivittelen sinne aika aktiivisesti storyin kaikkea, mitä mä teen päivisin, milloin mä aloitan striimiä, milloin tulee video, ja niinku muutenkin kaikkia perusarkijuttuja. Kyllä mä niinku päivitän edelleen IG-storyinkin, mutta mä päivitän ehkä yksityiskohtaisemmin tonne Snapchatin storyin, koska siellä on huomattavasti helpompi vastailla teille, ja mä vastailenkin teille oikeesti tosi aktiivisesti siellä, että jos te laitatte mulle jotain snappia, niin mä vastaan siihen, koska siellä on niin paljon helpompi vastailla. Ja tähän mennessä mä oon oikeastaan jokaisen vastannut, mitä siellä on tullut. Vaikka siellä tulee oikeasti aika paljon. Yllätyin siitä, että tulee oikeasti niin paljon. Mut hei, käykää ihmeessä NDM:ssä. No niin, hei, oikein paljon tervetuloa pitkästä aikaa Chillin GTAV Online-videon pariin. Ja tänään me näytetään teille pari glitchiä, tai minä näytän pari glitchiä, mitkä mä oon kattonut YouTubesta. Ja mä haluan testaa, toimiiko ne, koska ne ei ole mitään hirveä erikoisia, mutta ne on oikeasti semmoisia siistejä. Mutta katsotaan toimiiko ne, ja sitten tehdään jotain. En tiedä vielä mitä, mutta jotain tehdään. Mutta mennään GTA:n pariin ja katsotaan, että mitä ihmeellistä siellä on tapahtunut. Me voitais ihan tässä heti alkuun nyt. Jälleen mä varmaan oikeesti aloitan joka mun hemmetin videon tällä, mutta siis voitais mennä pyöräyttämään toi kasinoviili. Jälleen kerran. Eikö se olisi ihan hyvä aloittaa sillä? Jospa sieltä joskus vielä se voitto tulisi, tai se saakeli auto, vai mikä hitto se nyt sitten ikinä onkaan. Mulla on silmässä jotain. Mutta katsotaan joo, tuleeko täältä mitään. Yllätys, yllätys, että tää saatanan GTA lakastaas tähän. Siis testataas kuule uudestaan, jos tää nyt ei saatana lakais tää. Perskele, jos oikeesti nyt lagaa tää, niin anna kaikki kestä. No niin! Nyt se sitten pelitti, eikä tarttunut 3 viikkoa venailla. Jaa, täällä on formula nytte. Tosta noin kuule. Nyt lähti. Nyt sieltä tulee auto, kattokaa. Okei, no se tulee ensi kerralla sitten. Se tulee sitten ensi kerralla. Ei tullut tällä kertaa, voi vittu. Anteeksi vittu, mitä hemmettiä. Okei. Mielenkiintoista. No onneksi mä pääsen täältä pois ainakin, mutta selvä. Käydään ottaa parit slaidut kuule tällä autolla. Käydään katsoa, että onko täällä mitään mielenkiintoista tapahtunut. Mutta me voitais käydä koittaa ne glitchit kyllä nytte. Mä en tiedä toimiks ne. Se yksi video oli ainakin tullut mitään 2-3 päivää sitten. Joten mä kuvittelen, että tuskin sitä nyt ainakaan vielä on patchattu. Eikä noi oo kyllä semmosia glitchejä, mitkä niinku jotenkin häiritsis. Mutta kuitenkin, se voi tehdä. Täällä lammikolla. Täällähän oli se yksi lätäkkö. Tai sit se voi tehdä täällä ja tuolla. Me voitais itse asiassa käydä testaa noin kaikki, mutta käydään nyt katsoa eka tää, että toimiiko se täällä, koska se aloitti sen videon täältä silloin, kun mä katoin sen. No niin. Käydään kattomassa kuule, että pelittääkö tämä. Mä oikeesti, jos tää nyt ei toimi, niin mä teen itsestäni ihan idiootin, mutta mä toivon, se oli oikeesti ihan nätin näköinen. Eli tosiaan teidän tarvii tulla tänne lätäköllä, ja se mitä te tarvitte on sinko. Ja meette tänne näin. Ja käytännössä mitä te nyt teette, niin ammutte ainoastaan veteen. Ja tässä pitäisi käydä sillä lailla, että tämä vesi hylkii tätä singon kutia. Se niin kuin lähtee tuonne ylöspäin silleen hienosti. Katsotaan. Okei, no No ehkä me testataan jostain toisesta kohtaa, jos se vaikka toimisi sitten. Mutta se ei ainakaan räjähtänyt siellä vedessä. Mä en sit tiedä, että mitä hemmettiä, mutta testataan nyt.
No joo, ei se nyt oikein pelitä. Mä en tiedä, ammunko mä liian jalkoihin itteeni vai... Eikä tää vaan oikeesti kolmas kerta toden sana, ei ammuta nyt ihan niin... jalkoihin. Oi vittu. Tästähän tulee hemmetin hienoa, hei ihan oikeesti. Noni. Eli vielä tosta, jos mä mun tohon. Okei, no kyllä se nyt vähän sitä hylkii, mutta ei se nyt kyllä ihan sillä lailla mekku siinä videossa. Voi vittu! Joo, se ei oikein pelitä se. Voi vittu. Mitä mä oikein kuvittelin? Siis se video tuli oikeesti legit 2 päivää sitten. En nyt kuvitellut, että sitä on patchattu jo. Tai sit toi ei oo ikinä edes toiminutkaan. Mä en tiedä kyllä, mitä se sit tekisi siinä videossa. Testataan hei sitä toista. Mä en tiedä, se sit on 2 viikkoa, kun se on tullut, mutta... Oikeesti, jos tää seuraavakaan ei toimi, niin... ei herranjumala. Okei, tää ei oo mikään semmonen hirveen erikoinen glitchi. Tää on vaan semmonen hasu juttu, oikeestaan. Kyllä tää niinku glitchi on silti, tai no bugi, glitchi, miten se nyt ikinä sitten halukas sanoa, mutta... Meidän täytyy mennä tonne laiturille. Mistäs vitusta mä nyt pääsen sinne? Eli tosiaan pitää mennä tänne laidurille. Ajetaan tohon Tehdään näin, ei kuitenkaan ihan järve, ei kun mereen. Ja kaiken logiikan mukaan, tässä on semmonen pieni bugi, että mä en tiedä, se varmaan luulee tyyli, että tässä on vettä tai jotain. Mutta sä pystyt hyppäämään jostain tästä kohti, silleen, että se hyppää samalla, kun se hyppää tuonne järveen, mutta se hyppää niinku tuon laiturille. Joten testataan nyt, että toimiiko tää. Eli... No joo, ei. Se täytyy olla just tietty kohta. Just tietty kohta, missä se oikeesti niinku tekee sen. Joten mä nyt testaan tässä hetken. Katsotaan, toimiiko tää. Noni! Tätä ei ollut glitsattu. Ei kun, patchattu siis. Joo. Eli täytyy vähän alempana hyppää. Siihen ei montaa yritystä mennä. Mitä vittua. Miten tää on mun mielestä näin hauska juttu? Tai siis niinku hasu. Ei, se ei hyppää sinne vitun järveen. Tai mereen siis, sori. Okei, tehdään vielä kerran. Tää itse asiassa loppujen lopuksi ei ole kovin vaikea. No niin. Heti kun mä sen sanoin, niin... Eikä se tietenkin ole sitten heti vaikeaa. No voi vittu! Hei, come on nyt! Nyt yritä! Pamma! Noi. Mutta joo, tää ei hirveen vaikea oo. Käykää ihmeessä testaamassa, jos kiinnostaa. Ja laittakaa mulle kuva, jos oikeesti pääset aina yli, koska... Jotenkin tuntuu siltä, että tosta on oikeesti ihan mahdoton päästä kyllä tolleen hyppäämään laidan yli. Koska, no en mä tiedä, jos se menis vaikka siitä läpi tai okei, ei se nyt voi vittu mitenkään sitten läpi mennä. No niin, ja pitkin seiniä sitten. Tai penkkejä siis. Mut joo hei, eikä tää video ala ole tässä. Mä en oikeastaan edes keksi, mitä mä tähän niinku enää niinku laittaisin tai tekisin tai muutakaan. Koska, niin, en mä tiedä. Kertokaa ihmeessä, mitä me voitais tehdä näissä GTA-videoissa oikeesti. Mä en oikeastaan tiedä. Kun en mä jaksis niinku vaan pyöriä ja hyöriä tuolla noin ja niin poispäin. Joten kertokaa oikeesti, antakaa ideoita, että mitä me tehtäis näissä GTA-videoissa. Mutta eikä tää video ollut tässä. Heittäkää ihmeessä liket, jos tykkäsitte. Ja nähdään ensi videossa. Se on. Moro.